Taas yksi onnistunut kokonaisuus, pakko ihailla. Yo, what's good? Se on poika taas täällä uuden videon parissa. Hyvää uutta vuotta kaikille. Ja kuten näette, tänään rikotaan jotain. Let's go. Se on kaikki meitä vastaan, mutta vitut siitä. Mulla on selkeä plääni, mitä kohti grindan. Sain jalka oven väliin, nyt se on auki mulle. En ikinä aio luovuttaa, tiedät missä tuun. Kiitä mutsi fire, mutta matka jatku. Jalat maassa aina, olla motivaatio lähtee nykynuorisolle. Täydellinen mä en oo, opin omista virheistä. Kyseenalaisti mun taidot mut. Roita tiedät miksi. Välillä lähellä, silti kaukana. Pitää mennä vaan. Musta tää mitä me tehdään on tosi kaunista, koska se että me saadaan motivoida nykynuoriso siihen, että ne uskaltaa unelmoida. Mut se fiilis, että kun te ootte onnistunut, se on ihan sairasta. Silleen että sä pääset oikeesti toteuttaa jotain siistiä, mikä sulla on ollut mielessä, ja se oikeesti näyttää siltä, mitä sä oisit halunnut, että se näyttää. Te call me poika, I don't give a Mä pidän joka päivä luurikin. Aina hyvällä tuulella jalat pysy maas. Pienestä lähtien opinnut selvimään. Angolasta Suomeen kertoo mun tarinaa. God bless me, en ikinä luovuta. Pidä musta huolta, askel kerrallaan. Mutsi jaksa usko, mun päivä tulee vielä. Mulle ei oo genrete mitä huvita. Ompeleminen on mulle tosi tärkeä. Sillä se on ainut paikka, missä mä pääsen tavallaan tekemään taidetta yksinään. Ja se mun oma zone on sellainen, mitä mä en haluaisi, että tavallaan ketään tulisi väliin. Siniset silmät ja blondi pää, sen korkit mulle ku kitara. Tätytä monen lovena, Elovena sekoitti mun maailmaa, ei oo morenita. Mutta sydän tykyttää, istu täällä mietien, onko life elämää. Otan kynä paperiin, jätän rimit mustoksiin, etten unohda mitään. Kirjan lennot Pariisiin, sepä leffan se madame la vides bella mon chéri. Kerro baby mitä näet, en oo mikä raperi. Mut sun takia jarrutin. Mun on tosi vaikea luota ihmisiin. Tykkään tehdä yksin, koska mulla pysyy se oma mielen rauha siinä. Sen takia mä en kauheasti tykkää, että joku tulee mun revirille tai tekee mun kanssa mitään. Me sovittiin, rakkautemme jaettiin, samoin kledy käytettiin. Vähän mitä meillä oli, muiden kanssa jaettiin. Broidi voidaan hymyillä, kun me tätä ansaittiin. Muista, et pienistä tunnelmista voi syntyä myös timantteja. Ja kun sä meinat luovuttaa, muista mikses aloitin. Broidi tiedät miksi, välillä lähellä. Silti kaukana. Pitää. Joo, tuli vaan ilmoittaa, että tää on valmiiksi. Damn, tässä oli sairas. Ei mulla muut. Life is good. Taas yksi onnistunut kokonaisuus, pakko ihailla. Tästä tuli kyllä sairas. Pitää mennä vaan. Broidin ei uskonut, mutta katon nyt. Järätä meidän unelmiin, niin kuin toivottiin. Kaikki menetetyt yöt, kun me grändattiin. Nyt kun nähdään määränpää, mennään kovempaa. Pakko ottaa pois ja katsoa miltä se näyttää takaa myös. Tästä tuli kyllä, tästä tuli kyllä bangeri. Tää yksi piilotasku tohon noin. Laittaa kiinni. Mä haluan antaa artisteille sellainen fiilis, että niitäkin pystyy yllättää, että ne ei oo vaan itse sankareina, vaan pitää muistaa, että nekin on ihmisiä. Ja heilläkin on omat tunteet, heilläkin voi olla huonot päivät ja hyvät päivät, niin pitää muistaa se, että kaikki ei voi aina hyvin. Kiitos teille.